ja tervetuloa mukaan mun keskiviikkopäivään. Kello on 5 yli 1 jo. Just nousin työhuoneesta, editoin vlogin valmiiksi, laitoin YouTubeen tekstitin ja tajusin, että ai niin, ja mä en oo syönyt vielä mitään, eikä meillä ollut mitään valmista ruokaa. Niin minä teen itselleni toastin. Nam, nam, nam. Ja mä tässä kattelin, että paistaa niin lämpimän näköisesti tohon terassille aurinko, että tarkeniskohan tohon mennä jo istuu ja syömään lounasta. Mulle tuli kyllä vähän kylmä, kun mä nousin. Aina kun mä nousin tuolta työhuoneesta, niin mua alkaa paleltaan. Siellä mulla on lämmin, mutta sitten kun mä nousen sieltä, niin kokeillaan. Mä laitan hupparin päälle. Oho, kato. Teepaita jäänyt eilisestä sinne sisälle. Kokeillaan. Please on lämmin, please on lämmin, please on lämmin. Tässä on oikeasti lämmin. Pikkusen käy tuuli. Joo. Tässä on lämmin. Joo, mä tosin lounaan tää. Almakin tällä seti ihteensä tuohon aurinkoon. Älä tipu, älä tipu, älä tipu. Aivan niin semmonen olo, että herää henki. Aurinkoa ja lämpöä ja maata näkyy tuolta lumealta. Ja mä olisin voinut jäädä vaan istuun tuohon ja meinasin kellahtaa maata. Mä monesti teen silleen, että jos on oikein lämmin ja mä istun tuossa portailla, niin sit mä vaan kellahan siitä portailta selälleen maata, mutta ei pysty. Paljon tekemistä nyt. Aloitetaan sillä, että laitetaan huusholli kuntoon. Ensin keittiö. Noin. Sitten seuraavaksi meidän makkari. Näin. Siis miten paljon tekee pelkästään tämä? Laitat keittiön, petaat sängyn, niin kattokaa miten näyttää siistiltä. Nyt vielä pistetään olohuone kuntoon. Noin, tyynyt laitettu ojennukseen. Mä oon tässä jo jonkun aikaa kahtellut, että mä haluaisin tähän sohovalle jotain uusia tyynyjä. Ja multa muuten kysytään aina välillä, että mikä meidän sohva on. Niin tää on Ikean Kivik-sarjaa oleva sohva. Tää on mun mielestä se 5 hengen kulmasohva. Ja meillä on siis ennenkin ollut tää Ikean Kivik-sohva. Ja mun mielestä se oli silloin parempi. Tässä on tapahtunut jotain tässä. Niin kun tätä on uudistettu näitä sohvatyynyjä jollain lailla nimittäin. Ennen toi sohva oli semmonen, että kun sä menit istuu sinne, niin sä oikein upposit sinne. Ja siis tää oli ihan maailman paras löhösohva. Ja sitä tää on vieläkin, siis tässä on tosi hyvä löhöillä. Mutta nämä sohvatyynyt on nykyään, tai en mä tiedä niin milloin tämä on muuttunut, varmaan jo aikaa sitten, onhan tämä sohvakin ollut meillä jo jonkun aikaa. Niin tässä on siis joku semmonen memory foam tyylinen tämä niin istuinosa, että kun sä istut siihen, niin sitten se lämmön johdosta tavallaan vähän muotoutuu. Tai mä vein kerran tästä on jo varmaan pari talvea aikaa, tai siis ensimmäisenä talvena, kun tää sohva meille tuli, mä vein nämä tyynyt pihalle. Ne oli ihan kivikovat, kun mä toin ne sisälle. Mä olin, että mitä näille on tapahtunut. Mutta siis tämähän on tosi, mä tykkään miltä tää näyttää tää sohva, ja siis tässä on ihan semi-hyvä istua, mutta mä haluaisin seuraava sohva, mikä me joskus hommataan, ei olla vaihtamassa sohvaa nyt, mutta sit joskus, niin mä haluan, että se on oikein semmonen, oikein pehmeä ja oikein semmonen tiedätkö, missä on oikeasti hyvä löhöillä. Mutta ei tääkään huono ole, mutta ihan tiedoksi vaan, että nämä ei ole mikään semmoiset oikein pehmeät nämä istuintyynyt. Mutta olin siis sanomassa, että haluaisin uusia näitä koristetyynyjä. Nämä on aika vanhoja, etenkin toi päällinen, eikä siinä mitään, että ne on vanhoja, mutta se, että kun mua itseä kyllästyttää, nämä on ihan kivat vielä nämä, miten mä näitä hassusti meni nyt nuo. Nämä on ihan kivat nämä. Ja sitten Peret sanoi valkoisetkin, pitäisi vaan pestä ne. Mutta mä haluaisin jotain vähän erilaisia tyynyjä. Ja sitten mä haluaisin jonkun ehkä vähän eri värisen ton viltin.
ehkä mä otan näitten kanssa syksyyn, koska kesää ollaan pihalla, vaunuillaan, eikä toivottavasti tarvi pönöttää sisällä. Toivottavasti tulee hyvä kesä, niin saa olla paljon pihalla, lämpimiä päiviä paljon. Niin. No, jatketaan sitten vielä. Järjestellään eteisessä tavarat paikoilleen. Eteinen siivottu, keittiö siivottu, meidän makuuhuone siivottu, olohuone siivottu. Siis mun täytyy sanoa, että tällä hetkellä toi meidän kodinhoitohuone on varmaan semmonen tila meidän kodissa, mikä on mun inhokkihuone siivota. Ton mä voisin ulkoistaa jollekin toiselle. Kuka haluaa olla meidän kodinhoitohuoneen siivooja. Sitten seuraavaksi jääkaapin siivous. Tää on ihan hirveän sotkunen, tai siis tolleen niinku, vähän niinku likainen. Ton mä siivoon. Ja sitten sama homma tämän meidän kuivakaapin kanssa. Tää on ihan hirveessä sotkussa. Katsokaa tää meidän leipälaatikko. Yäk! Ja siivoon nämä nyt, koska meidän kauppatilaus on haettavissa. Ollaan nyt pari viikkoa tehty Prismaan. On taas saanut tehtyä ruokakauppatilauksia, niin mä olen sitä hakemaan, niin nyt on pakko laittaa tää kuntoon. Kauhea, miten tää on päässyt taas. Tyhjä Kinder-paketti. Täällä on näitä kuivattuja karpaloita. Mitä näissä joku 3. Nää on vielä ihan... Mun pitäisi periaatteessa käydä salilla, mutta kun pitäisi myös hakea se kauppatilaus. Siis tyhjiä pusseja täällä. Onko tääkin tyhjä? On. Mä lähtisinkö Almankaan lenkillä? Tuolla on niin mahtava ilma, että... Hieman parempi nyt. Mukavampi tulla kaupasta ja tyhjentää ostokset tuon. Pikajärjestely jääkaapin tehty ja vähän kosteella pyyhkäsin tuosta noita hyllyjä. Alma on ollut pihalla siitä lähtien, kun mä oon tullut sisälle. Se ei halunnut sisälle. Tässä se auringossa makoilee. Välillä läihättää ja käy tuolla varjon puolella ja sitten se taas asettuu tähän aurinkoon. Minä tulin juomaan päiväkahvit. Siis tässä on lämmin. Tässä on oikeesti lämmin. Ihana. Tuli juomaan päiväkahvit tähän terassille. No, mietin, että lähtisikö salille. Olisiko niin kova luu ja lähtis tekemään treeni. Houkuttelisi kyllä oikeastaan niin kuin lenkille lähteä nyt enemmän, mutta lihakset kaipaa harjoittelua. Joo, mä lähden käymään nyt salille ja sitten hakee ruokakauppatilaus. Ei se auta, se on vaan kuulkaa. Se on mentävä. Ei oo mikään fiilis. Mikä fiilis. Kattokaa, mulla on pelkkä paita päällä. Ja tarkeni aivan, no kävelin etuovelta roskopöntöille ja autoon. Tarkeni aivan hyvin. Ai että. Mä oon monena vuonna ajatellut, että ois ihana, kun ois semmonen niinku vähän pidemmän mallinen toppaliivi. Mutta mä ikinä oon saanut sitä aikaiseksi ostaa. Ja sit mä aina niinku tässä vaiheessa kevättä mä ajattelen, että no ei kannata enää ostaa, kun ei tiedä, jos ihan kohta on jo niin lämmin, että sit se jää ihan käyttämättä. Mutta nyt ainakin tarkenee pelkästään paijalla. Ihanaa! Ankaraa, popit täysillä. Nyt treenaan!
Mä yritin miettiä, että mitä muuta mä voisin sanoa kuin, että vitsi, täällä on ihana ilma, mutta mä en keksi mitään. Siksi toi hiljaisuus tossa. Vitsi, täällä on aivan mahtava ilma. 18 astetta näyttää, 14 astetta näytti silloin kun mä ajoin tänne ja nyt tässä auringossa automittari näyttää 18 astetta. Jee! Sitten hakemaan meidän viikon ruokaostokset. Petri teki eilen tänne tilauksen, niin minä haen. Jes. Nyt tuli Karavanlehti ja leirintäopas. Ruoan päälle Alman kanssa istuskella. Rasse leikkii tuossa naapuripojan kanssa ja Kiia lähti kaverille. Nella on lähdössä treeneihin. Onko siellä karavaanereita siellä ruudun toisella puolella? Onko jollain teistä tämmöistä jotain tuuliaitaa käytössä? Kun mä muistan, olisiko se nyt ollut viime vai toissa vuonna, kun mä mietin, että tämmöinen tuuliaita voisi olla kiva, niin onko tämä käytännöllinen? Kannattaisiko hankkia? Ja onko näillä niinku oikeasti jotain eroa? Tuossa on niinku 299 ja sitten tässä on 40. Mikä ero? Toki toi, ei kun hetkinen. No, toi on pari metriä tietysti leveämpi, mutta kannattaisiko ostaa tommon? Meillähän on siis tää Thulen pussimarkiisi. Mikähän meillä on? Onkohan meillä toi 4 metriä kertaa 250 metriä. Ja joskus niinku tuntuu, mä oon miettinyt, että jos tähän hommaisi niinku niitä Thulen omia, niitä sivuseiniä, mutta jotenkin nekin tuntuu vähän vaivalloisilta, niin mä ajattelin, että tämmönen voisi olla niinku helppo laittaa, just kun kaipaa vähän lisää suojaa välillä siihen, kun istuu pihalla, niin sitten pikkusen, jos muuten olisi lämmin, mutta vähän vinkka käy jostain, niin täällähän niitä oli pussimarkiisia etuusen, että no ei periaatteessa sanoa, että no jo toisaalta kun sataa vettä, niin olisi niinku kätevät, sen saisi suojattua. Markiisin sivuseinät. Vitsikö kalliita nämäkin. Heti monta 101 tommonen palla. Sittenhän meillä on semmonen ihan koko vaunu leveydelle menevä teltta. Mutta se on niin raskas, siinä on rautatangot, niin ei sitä oikein. Se on enemmänkin sitten semmonen, jos olisi jossain niinku oikein niinku pari viikkoa paikoillaan, niin sitten se voisi ehkä laittaa. Mua niin naurattaa vieläkin se, että me ollaan kuljetettu se sinne Lappiin mukaan ja yritettiin tuolla Ylläksellä se laittaa ja se oli kyllä ihan katastrofi se homma. Tässä oli joku tämmönen ilmatäytteinen teltta, niin sehän olisi varmaan niinku kevyt siis kuljettaa. Siis nyt oli ensimmäistä kertaa semmonen oikeesti kesäfiilis. Siis oikeesti kesäfiilis. Mä oon ollut huppari päällä tuossa pihalla, terassilla istuskellut ja lueskelin Karavanlehteä. Ja sitten pojat ajeli tuossa noilla autoilla ees takaisin, niin niitä siinä vahtinut.
Nyt täältä alkaa Helmareitten peli. Mä alan kahtoon sitä. Niin, just kerettiin käydä suihkussa ja nyt täällä kansallislaulut. Voi harmi, mikä maali tuli omaan pelaajan jalasta. Mutta näyttää ihan hyvältä. Ihan hyvältä. Nyt tässä välissä me ollaan Rasmuksen kanssa syöty iltapala ja nyt mä menen lukee Rasmukselle iltasädyn ja sit alkaakin varmasti toinen puoliaika. Ja kello on 8:10 ja täällä on näin valosaa. Vitsi miten ihanaa. Mä eilen yhtäkkiä jotenkin havahuin tähän. Se oli vähän vaille 9 ja mä tajusin, että ulkona on ihan valosaa. Siis miten mahtavaa. Miten tää jotenkin nyt niinku iskee tälleen, että aivan niinku hämmästyksissä, vaikka joka vuosi tämä sama ilmiö tapahtuu. Päivä pitenee, ilmat lämpenee, luonto alkaa herää henkiin, mutta kaipa se on sit just tänään naapurin kanssa puhuin, että on vaan ollut niin pitkä talvi. On ollut niin pitkä talvi. Jotenkin talvi alkoi niin aikaisin, että se on jotenkin tänä talvena nyt tuntunut eri lailla. No niin, nyt mennään poika lukee iltasatu. Aatulla on mummo. Hänen nimensä on Ellen ja hän on melkein 100 vuotta vanha. Rasmus saateltu nukkumaan, luettu iltasatu ja nyt toinen puoliaika. Oikein hyvää huomenta. Sitten on seuraava aamu. Minä täällä oikein tyylikkäänä jättämässä hyvästi teille. Alan tässä just aamupesuille. Eilen oli mukava päivä. Varmaan tuolla lämpimällä ilmalla ja auringolla oli osuutensa asiassa, mutta muutenkin oli tosi mukava päivä. Nyt tähän aamuun herättiin, että siellä on pilvessä, sataa vettä, mutta silti musta tuntuu, että toi eilinen auringonpaiste ja lämpö kantaa vielä tähän aamuun. Jotenkin heräsi ihan todella pirteänä ja virkeänä ja hyvää tuulisena. Ja me aletaan täällä Rasmuksen kanssa nyt valmistautumaan päiväkotiin lähtöön ja sit mä omiin touhuihin. Kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin. Nähdään huomenna. Moikka!